Olivatpa tiedepiirit mitä mieltä tahansa, luokituksestaan huolimatta Pluto on edelleen merkittävä taivaan kappale. Suomen hallituksen tammikuussa julkaisema puolustusraportti on herättänyt kiivasta keskustelua väestön keskuudessa. Suurin osa suomalaisista kokee, ettei tämänhetkinen puolustusvalmius ole riittävä, kun otetaan huomioon viimeaikaiset muutokset maailman turvallisuuspolitiikassa. Tavoitimme Itä-Suomen sotilasläänin päällikön eversti Kaarle Mäkelän kommentoimaan tilannetta. Suomen puolustusvalmius on täysin riittävä. Olemme lisänneet yhteistyötä Rajavartiolaitoksen kanssa ja antaneet heille maastotutkijaa käyttöönsä. Lisäksi olemme lisänneet rajapartioita maastoomme. Kenttäkirjeenvaihtajamme Harri Salminen kävi tutustumassa rajapartion toimintaan. No niin, olemme tulleet tänne Karjalan vastaiselle raja-alueelle tutustumaan Suomen puolustusvoimien ensimmäisen rajapartion toimintaan. Vänrikki Nevanranta, jota olemme menossa tapaamaan, on toiminut ryhmän johtajana jo muutaman kuukauden. Seis! Kuka siellä? Vänrikki Nevanranta, toimittaja Salminen. Tulimme tutustumaan toimintaanne. Minua ilmoitettiinkin teistä. Tervetuloa. Kiitos. Mennään tukikohtaani. Muistakaa pysyä polulla. Olen ansoittanut maastoa. Tässä on tukikohtani. Olen perustanut samanlaisia tasaisin välimatkoin koko rajan mitalle. Ja koko rajalinjalleko? Kuinka laaja valvonta-alue teillä sitten on? Valvonta-alueeni alkaa Vaalimalta ja päättyy Utsjoelle. Teillähän on hirvittävän laaja vastuualue. Montako sotilasta ryhmänne sitten kuuluu? Partioni ei ole vielä täysilukuinen. Olen odottanut vahvistuksia jo muutaman kuukauden. No, montako sotilasta ryhmänne sitten kuuluu tällä hetkellä? Tällä hetkellä vain minä. Ymmärsinkö nyt aivan oikein? Olette siis yksin vartioimassa koko Suomen itärajaa? Kyllä. Mitenkä se on edes mahdollista? En voi paljastaa rajavalvontastrategiamme, mutta taktiikasta voin kyllä kertoa hieman. Tavallisesti vartion rajaa partioimalla sen välittämässä läheisyydessä ja välillä perustan tähystysasemia. Toisin sanoen, toimintani ei poikkea kovinkaan paljon tavallisen vartijan työstä, joskin minut on valtuutettu käyttämään tappavaa voimaa puolustustilanteissa. Yleensä turvaudun rynnäkkökivääriini, mutta olen myös varautunut lähitaistelutilanteisiin. Minulla on muun muassa puukko, kirves ja keihäitä. No mitenkäs sitten tuo ruokapuoli? Kuinka usein teille toimitetaan muonaa? Minäpä näytän tälle jotain. Tosiaankin olen ruoan suhteen täysin omavarainen. Viljelen kasviksia ojan tuolla puolella, lisäksi metsästän sekä kerään sieniä että marjoja. Ja viimeisimpänä hankintani minulla on yrttitarha. Miksi juuri yrttejä? Parempi purra peuranpyllyä pienellä persliljalla perunoiden puuttuessa. Okei. Voisimmeko käydä katsomassa sitä itse rajaa? Totta kai. Näyttää kovin lyhyeltä tää raja. No, laitan näitä rajamerkkejä sitä mukaan, kun varusteita vapautuu tähän käyttöön. Tällä hetkellä tosin edistys on hyvinkin ripeää. Rajaa syntyy kymmeniä metrejä päivittäin. Joo, mutta suokaa nyt anteeksi. Partiokierrokseni alkaa. Ja takaisin studioon. Kiitos Harri. Seuraavaksi Liisa kertoo päivän sään.